miksi me haluttiin Iiwari saada. Me nähtiin se muu mahdollisuus tämmöisen moderniin tuotannon mittaamiseen ja sitä kautta tehokkuuden kehittämiseen. Ja mittaaminen lähtökohtaisesti täytyy olla niin, että sitä ei tarvi ihmisen tehdä. Automaatio hoitaa sitten, että sitä pystytään niitä lukuja sitten analysoimaan ja tekemään kehitystoimenpiteitä sen mukaan. Osaatko niinku sen sanoa, että mihin se niinku konkreettisesti vaikuttaa? Joo. Onko se niinku tarjouslaskenta ja pullonkaulojen tunnistaminen tuotannossa vai? Joo, ensisijaisesti meillä Iiwari on tuotannon tehokkuuden nostamiseen tarkoitettu mittausjärjestelmä. Mitä me sillä mitataan? Me mitataan esimerkiksi meidän tuotannon läpimenoaikaa. Rakennukset kulkee linjastolla. Me tarvitaan tietoa siitä, että kauanko rakennus missäkin työvaiheessa viipyy. Mutta sitten myös pystytään tekemään monenlaista muuta mittaamista. Esimerkiksi työajan seuranta, mikä saadaan automaattisesti ja kohdekohtaisesti. Kehitystä on mahdoton tehdä ilman mittaamista ja asetettuja tavoitteita, ja asetettuja tavoitteita ei saada ilman mittaamista.